tappioita varsinaisella peliajalla porskuttava Lukko aloittaa Satakunnan derbyn pirteästi, mutta läpiajon karannut Justin Morrison ei pysty ohittamaan S-vahti Eero Kilpeläistä. Melkoisen alkuhurmuksen otteluun alkuun saaneen Lukon pitelemätön ykkösketju iskee kuitenkin avausmaalin 7. peliminuutilla. Morrison tarjoilee kiekon Janne Keräselle, joka pelaa tilanteen loppuun asti, ja syöttelijänä kunnostautunut Curtis McLean ampuu kauden 4. osumallaan kettupainat johtoon. Liigassa kolmanneksi eniten maaleja päästänyt ässät taipuu toistamiseen 3 minuuttia myöhemmin. Miikka Tuomainen seuraa oman vetonsa palukiekon ja laukoo Isentien 2-0 osuman. Ässien ahdinko jatkuu, kun se joutuu ottelussa ensimmäistä kertaa alivoimalle. Sarjan toiseksi tehokkain ylivoima puhuu, kun Keränen ohjaa porilaisneliön keskeltä Tommi Kovasen kudin verkkoon. Mutta 3 ottelun voittoputkissa kiitävän Ässien YV on myös kunnossa. Ässien tuoreen vahvistus Tomas Czaborski syöttää luukulle ja veli-Matti Savinainen runnoo väkisin kauden avausosumansa. Lukko on toisessa erässä unessa. Kotijoukkue ottaa erässä peräti 5-2 minuuttista ja Ässät pääsee peliin mukaan 2 miehen ylivoimalla. Jesse Jyrkkiö ja Matti Kuparinen pelaavat kiekon Marko Luomalalle, joka kaventaa erän ainoalla osumalla pelin 2-3. Ässien kiri katkeaa kuitenkin päätösärän alussa, kun Lukko iskee ottelun toisen ylivoimausumansa. Kapteeni Antti Laaksonen kokeilee ensin ja irtokiekossa on illan toisen tehopinnansa saalistava Kovanen. Lukko voittaa 4-2 ja jatkaa sarjakärjessä ilman tappiota varsinaisella peliajalla.